hiusväreistä. Miksi kasvivärit? No kasviväreissä on tietenkin se ihana puoli, että se on hiukselle ystävällisempi. Eli hius pysyy paremmassa kunnossa, eli hius on kauniimpi, luonnollisempi, eikä sitten sitä pintakerrosta riko. Eli saadaan kauniimpi, luonnollisempi tulos. Ja toinen on tietysti sitten nämä yliherkkyydet ja allergiat, ettei altisteta itseensä sitten niin kuin hiusväreissä oleville kemikaaleille. Tumma väri, ruskea, musta hiusväri, niin siellä sitten se väripigmentti PPD on se, mikä sitten aiheuttaa paljon sitä allergiaa ja yliherkkyyttä niin kuin ihmisille. Että sen takia se kasviväri on ehdottomasti parempi vaihtoehto. Moni sanoo sitä, että ei mulla ole mitään oireita, mutta meneekö se niin, että siitä heti huomaa vai voiko se tulla ajan kanssa? Sekin on yksilöllistä, että monellahan voi olla se, että se rupeaa värin ja jälkeen, että se väri vähän kutittaa ja sä rapsit sitä ja se vähän rupeaa tuntumaan, että se pikkuhiljaa tulee. Mutta itse asiassa se on vähän niin kuin mennä kattila, että kun me värjätään sitä hiusta, niin koko ajan sinne tulee niin kuin lisää sitä altistumista. Sitten se on se yksi kerta, kun se väri laitetaan, niin sitten se on siinä. Sitten se, niin se kattilavesi kiehuu yli. Mulla on yksi asiakas, mikä on tullut meille tänne ekoväriin, että oli ollut kampaamossa ja laitettu tavallinen väri hiuspohjaan ja hänellä oli aiemminkin värjätty. Ja noin 10 minuutin päästä, kun se väri oli ollut hiuspohjassa, niin häntä oli ruvennut putittamaan ja polttamaan ihan suunnattomasti ja hänellä oli alkanut tulla vähän semmoista huimauskohtausta ja voimaan pahoin. Ja siinä vaiheessa väri oli pesty sitten pois ja se polte oli hivenen siitä sitten hävinnyt, mutta sitten iltaan mennessä hänellä silmät rupesi turpoamaan, että hän joutui menemään sitten päivystykseen ja hänet otettiin 3 päivää sisään sairaalaan tiputukseen siitä, että hengitystiet tukkeutui, jos näitä ei koskaan enää hiusväriä hänelle. Että siinä kuitenkin voi olla vaarallista. Toki se on harvinaista, että hengitystiet tukkeutuu, mutta se on aina riski. Ja muutenkin se, että elimistöön imeytetään, että laitetaan hiuspohjaan kemikaalia, jotka imeytyy verenkierron mukana sitten muualle kehoon. Että aina se kannattaa miettiä, että mitä tässä tuotteessa on. Että onko tässä minun terveyteen vaikuttavia asioita tai altistanko minä itseni jollekin allergioille, kun käytän näitä. Saako kasviväreillä ihan mitä lystää? Kun monella on se mielikuva, että ei se onnistu samalla tavalla. No, kyllä kasviväreillä oikeastaan saa melkeinpä mitä mystää, mutta oman pohjan, että jos sulla on esimerkiksi tumma hius, niin sillä ei voi vaalentaa. Että siihen tarvitaan sitten vähän kemikaalia mukaan, mutta muuten, että jos on vaaleja, saadaan hyviä vaaleita kasvivärituloksia, saadaan mustia, saadaan ruskeita, saadaan punaisia, saadaan kupareita. Että kyllä ammattilainen ekokampaaja pystyy värjäämään todella monipuolisesti hiussävyjä kasviväreillä. Ja ekokampaamoissa käytetään sitten paljon näitä liemiä, mihin se sekoitetaan, mistä saadaan niin kuin lisää sävyä. Käytetään paljon yrttejä, kamomillaa, kehäkukkaa, käytetään rosmariineja, timjamia, nokkosta, millä valmistetaan vielä sitä väriä sitten mukaan. Että erittäin paljon yrttejä ja eterisiä öljyjä käytetään siinä värissä. Ja sitten tietenkin käytetään myös muotoilutuotteissa ekologisia tuotteita, vältetään kaasuja ja muutenkin vesistöön vaikuttavia asioita, ei käytetä sulfaattipitoisia tuotteita sitten pesupaikalla ja muuten vältetään sitä kuormitusta sitten luontoon ehdottomasti.